Työpäivä kaivoksessa alkaa maan päällä päivän töiden läpikäynnillä. Kaivokseen on jo ennalta rakennettu infrastruktuuria. Sinne on vuosien varrella kehittynyt laaja tunneliverkosto, jota varten maan alle on vedetty muun muassa sähköt, vesi ja paineilma. Kaivoksen tuuletus käynnistetään. Kun esiintymä on maan alla, joudutaan ensin tekemään peränajoa eli tunnelilouhintaa. Tunneleita tarvitaan, jotta päästään kalkkikiviesiintymän luo ja voidaan aloittaa varsinainen maanalainen tuotantolouhinta. Geologi tutkii ensin kallioperän sijainnin ja laadun, jotta voidaan tehdä louhintasuunnitelma. Kaivosmittauksessa laaditaan kiintopisteverkosto, jonka avulla louhintasuunnitelma voidaan toteuttaa maan alla niin, että tiedetään mihin uudet tunnelit ja maanalaiset louhokset suunnataan. Peränajo eli tunnelin louhinta aloitetaan perän porauksella, jossa porataan samansuuntaisia noin 4,6 metriä pitkiä reikiä porauskaavin mukaan. Poratut reijät panostetaan ja räjäytetään louhintasuunnitelman mukaisesti. Räjäytyksen jälkeen tunneli tyhjennetään irronneesta kivestä, irtokivet poistetaan katosta ja seinistä ja valmistellaan seuraavan katkon porausta. Kun tunneli on valmis, päästään aloittamaan kalkkikiven louhinta eli varsinainen tuotantolouhinta. Louhittavalle alueelle porataan avauksen jälkeen viuhkoja jatkotankokalustolla. Reikähalkaisijasta ja louhittavasta alueesta riippuen viuhkat porataan noin 2 metrin välein. Reijät panostetaan ja räjäytetään. Kalkkikivi lastataan maan alla kuorma-autoihin, jotka ajavat sen kaatonousulle, josta kivi valuu murskaamon syöttäjälle. Kivi esimurskataan kaivoksessa. Murskattu kivi kulkee murskaamosta hihnakuljettimella välisäiliöön ja nostetaan sieltä kivihissillä maan pinnalle. Lajittelussa kalkkikivestä erotellaan mahdolliset joukossa olevat sivukivet, joiden laatu ei riitä käytettäväksi kalkkikivipohjaisten tuotteiden valmistukseen. Osa kivestä ohjataan myllyn jauhatukseen. Myllyssä kivestä jauhetaan erilaisia kalkkikivijauheita.
Osa kalkkikivestä ohjataan kalkkiuuniin, jossa se poltetaan noin 1200 asteen lämmössä. Polttamisen yhteydessä kiven hiilidioksidi haihtuu ja saadaan niin sanottua poltettua kalkkia. Osa poltetusta kalkista ohjataan sammuttamolle, jossa siihen lisätään vettä. Prosessissa syntyy sammutettua kalkkia. Valmis tuote pakataan säkkeihin. Suuri osa tuotteista lastataan säiliöautoihin ja kuljetetaan suoraan asiakkaille.